Surun pyhit silmistäni, anna käsi, ota lähellesi, kaksin rannalla yksinäiset ja paljon muita hittejä. Kassu Halonen, mistä näille hiteille ne sävelet on oikein löytyneet? Oikeastaan ne on hukassa, koska ollutkaan. Niitä ei tarvinnut etsiä. Ne tulee tuolta jostakin ylhäältä. Biisit syntyy mulle sillä tavalla, että mulla soi musiikkia päässä. Ja sitten kun se tuntuu riittävän hyvältä, niin mä koitan sen muistaa ja saada jonnekin ylös. Että keksimällä keksityt biisit tunnistaa yleensä siitä, että ne on ihan paskoja. Okei. No, kuuluuko ne sanat sinun päässäsi sitten, Veksi Salmi, vai miten? Toivottavasti päässä ei kuulu mitään ylimääräistä yhtään. Se on ensimmäinen niin kuin, mielisairauden merkki, mutta että, mä oon yrittänyt tehdä melodiaan istuvat sävelet ja sellaiset, että ne sopii kirkan suuhun. Ja tommosia tuli. Tuleeko yleensä sanat vasta sen sävelen jälkeen? Vai? Tässä tapauksessa tuli, koska nämä tuli taivaasta, niin ei siinä voinut lähteä etukäteen. Ei voinut kiilata. Ei. Okei. Näitä Veksin ja Kassun tarinoita kuullaan enemmän hengaillaan kiertueella, jonne muuten on liput jo myynnissä, eli nyt kaikki hengaillaan!